Hei kaikille! Minä olen sopimusasiantuntija Laura Kovalainen ja tässä vieressäni on sopimusasiantuntija Tanja Tuunainen-Vainio. Me ollaan tällä videolla kertomassa uusimman yksityisen sosiaalipalvelualan työehtosopimuksen sisällöstä ja siihen tulleista muutoksista. Nyt heti alkuun käydään läpi vähän yleistä tietoa yleisesti tästä työehtosopimuksesta. Eli soveltamisalaltaan tätä työehtosopimusta noudatetaan hyvinvointialan HALin jäsenyritysten palveluksessa oleviin sosiaalialan palveluyksiköissä työskenteleviin työntekijöihin. Joitakin sen ulkopuolella olevia työntekijöitä on ja ne koskee lähinnä päälliköitä ja esimiesasemassa olevia henkilöitä. Tämä on yleissitova työehtosopimus ja sen soveltamisalalla on noin 70 000 työntekijää. Työpaikkoja näille työntekijöille on muun muassa yksityiset päiväkodit, vanhusten palveluasuminen, hoitokodit ja niin edespäin. Työehtosopimuksen sopijaosapuolet on työnantajajärjestö Hyvinvointialan HALI ry ja työntekijäjärjestöinä meidän JHL:n lisäksi SOTE ry, johon kuuluu SuPer, Tehy ja ERTO, sekä Talentia ja sosiaalipalvelualan allianssi SALLI ry, johon kuuluu Jyty, Pro ja STHL. Tämän uusimman työehtosopimuksen sopimuskausi on 1.5.2022–30.4.2024, mutta tähän liittyy palkankorotuksiin liittyvä ehto siitä, että vuoden 2023 palkankorotukset tulisi saada sovittua 15.3.2023 mennessä, tai muutoin työehtosopimus voidaan irtisanoa päättymään jo 30. huhtikuuta 2023. Palkankorotuksista sen verran, eli tämän työehtosopimuksen piirissä olevia kuukausipalkkoja, tuntipalkkoja ja taulukkopalkkoja korotetaan 1.9.2022 lukien 2,0%. Ja tähän samaan aikaan tehdään myös palkkaryhmien vähimmäistasoihin korotukset, joiden kustannusvaikutus tämän koko sopimuksen piirissä on 0,8%. Samalla myös palkkaryhmittelyn alin palkkaluokka, eli G12, poistuu nyt sieltä kokonaan. Tässä vielä näette uudet taulukkopalkat, jotka sisältää nyt nämä muutokset ja joita sovelletaan tuosta 1.9.2022 alkaen. Nämä saadaan myöhemmin myös nettisivuille ja tietenkin uuteen työehtosopimukseen jakoon. Ja sitten ne toisen vuoden korotukset on sitten vielä neuvoteltavissa myöhemmin, eli tässä on vaan sitten nämä yhdet taulukot, jotka koskee tämän vuoden syyskuuta. Muita kustannuksiakin tähän uuteen työehtosopimukseen liittyy, eli luottamusmiesten, pääluottamusmiesten ja työsuojeluvaltuutettujen korvauksia korotetaan 3,5%. Toki sinne tulee myös muita korotuksia. Tämä on vähimmäisehto siinä tapauksessa, jos vähimmäistaulukoiden korotukset ei sitten muutoin johda nostoon. Eli siellä on 5% korotusta ja sitten 100 edustetun työntekijän tasolla 7%. Myös hälytyskorvauksia nostetaan 40% ja kielilisää nostetaan 7%. Lisäksi kokonaan uutena tulee nämä työsuojeluvaltuutettujen korvaustaulukot, joita siellä ei ole aiemmin ollutkaan. Joo, mä jatkan näistä tekstimuutoksista. Eli sen lisäksi, että saatiin palkankorotukset ja toki sitten näitä muita kustannuksia tässä testissä, niin myös ollaan saatu paljon aika hyviä tekstimuutoksia ja uusia kirjauksia tähän tessiin. Ja niistä oikeastaan niin kuin tiivistetysti nyt mainitaan tässä nämä ensimmäisenä lomaraha, joka toki pysyy sellaisena, mikä on aina ollutkin, mutta siinä on ollut aina ongelmaa vähän sen tulkinnassa siitä, että kun palataan tai ollaan ikään kuin palaamatta lomalta sen takia, että loman aikana työsuhde päättyy, esimerkiksi irtisanoudutaan loman aikana, niin silloin siinä on tullut sellaisia tulkintoja, että sitä lomarahaa ei tarvitsisi maksaa jos ei palata loman jälkeen takaisin. Mutta nykyään kun se ei enää ole mikään
lomalta paluurahoja eikä ole pitkään aikaa ollutkaan, niin nyt on sinne myös sellainen selkiyttävä kirjaus saatu, että jos työsuhde päättyy sen loman aikana ja noudatetaan sitä irtisanomisaikaa, niin silloin se lomaraha maksetaan siitä huolimatta, että lomalta ei palata. Sitten on tullut tekstimuutoksena tähän suullisena tehtävään työsopimukseen, kun puhutaan niin kuin lyhyistä määräaikaisista työsuhteista, sinne tulee nykyään kirjata sen lisäksi, että aikaisemmin on ollut se työsuhteen kesto ja muuta, niin nyt on myös sitten kirjattava se määräaikaisuuden peruste, ja se on tietysti hyvä asia. Siviilipalveluslain mukainen kertausharjoitus rinnastuu jatkossa reservin kertausharjoitukseen. Se on myös hyvä tekstimuutos, eli siitä myöskin maksetaan se korvauksen ja palkan välinen erotus, mikä on aikaisemmin maksettu pelkästään sitten niin kuin reservin kertausharjoituksista. Loppupalkan maksuaikatauluun on tullut muutoksia, eli jos työsuhde päättyy kesken tasoittumisjakson, niin silloin viimeistään seuraavana normaalina palkanmaksupäivänä tai 2 viikon kuluessa tulee se loppupalkka maksaa. Kun aikaisemmin siinä on voinut olla erilaisia kirjauksia siitä, että ne on hyvin pitkänkin ajan kuluessa sitten loppupalkat vasta maksettu. Sitten on tullut sairausajan palkan lisien osuudesta niin kuin soveltamisohjetta ja selkiyttävää tekstiä siitä, milloin esimerkiksi käytetään samanlaista laskentatapaa kuin vuosilomapalkassa, niin silloin tämä tuntilisien osuus maksetaan sairausajalta riippumatta siitä, mille viikonpäivällä se sairausloman alle jääneet työpäivät sijoittuu. Lepoaikojen osalta tekstimuutoksia on myöskin, ja näistä oikeastaan on ehkä kentälle merkittävä on tämä ruokataukokirjaus, eli se, että hyvin usein esimerkiksi varhaiskasvatuksessa tai muualla niin puhutaan siitä, että se asiakkaiden kanssa tehtävä esimerkkiruokailu voidaan katsoa ikään kuin siksi ruokatauoksi. Ja nyt sinne on tullut selkeytystä muun muassa sen osalta, että se esimerkkiruokailu tai vastaava työtehtävä, niin se ei ole se TESissä mainittu ruokatauko, vaan nimenomaisesti se tauko tulee saada pitää. Myöskin jos siihen taukoon tulee keskeytyksiä ja ne on merkittäviä, niin sitten taukoa tulee saada jatkaa sen keskeytyksen jälkeen. Näihin viikkolepoasioihin on tullut myös hyviä tekstimuutoksia, eli 3 viikon työvuorolistalla tulee olemaan vähintään 6 vapaapäivää ja sen lisäksi arkipyhävapaat arkipyhäjaksoilla. Ja työvuorot pitää suunnitella silleen, että vähintään 2 peräkkäistä vapaapäivää suunnitellaan 3 viikon aikana. Ja myös näitä viikonloppuvapaita tulee olla, jos ei niistä erikseen muuta sovita. Eli vähintään 6 viikon jaksolla tulee olla vähintään 2 lauantain sekä sunnuntain kestävää viikonloppuvapaata. Sitten on näistä työvuorojen jakamisesta, eli siitä, että niitä työvuoroja pätkitään, niin tullut tiukennuksia ja tarkennuksia siitä, että mikäli sitä työtä on tarjolla yhdenjaksoiseen työvuoroon, niin silloin se täytyy niin myös järjestää. Ja esimerkiksi varhaiskasvatuksessa tai vanhusten hoivassa, niin ne tulee järjestää yhdenmukaisina työvuorot, ellei ole erikseen perusteltua syytä muuhun. Sitten on myös tästä vuorokausilevosta, mikä on ollut myöskin sellainen hyvin merkittävä asia myös kentällä siinä mielessä, että kun uusi työaikalaki aikanaan tuli, niin siihen tuli se määräys siitä, että vuorokausilepo täytyy olla niin kuin pääasiassa se 11 tuntia, jolloin se vaikeutui se niin kuin, työvuorolistojen suunnittelu sillä tavalla, että voi olla, että sit oli hankalaa esimerkiksi niin kuin tehdä semmoisia aamuvuoro, iltavuoro tai iltavuoro-aamuvuoro yhdistelmiä, jolloin sitten pääsisi niin kuin aamuvuorosta viettämään vapaita. Ja nyt se voidaan sitten paikallisesti sopimalla lyhentää siihen 9 tuntia, jos on sellainen tarve siellä työpaikalla. No sitten työaikaan liittyviä tekstimuutoksia.
on muun muassa se, että vaihdettaisiin näitä tuntikohtaisia lisiä vapaaksi, niin pitää samalla tai pyrkiä ainakin sopimaan siitä, että nämä vapaan antamisen ajankohdat olisi selvillä tai ainakin ne periaatteet, että miten ne vapaat annetaan. Työaikapankista on vähän tullut semmoista niin kuin ohjaavaa tekstiä siitä, että samalla kun siitä sovitaan, niin sovittaisiin, mitä tuntilisiä ja korvauksia kunkin työntekijän osalta sinne työaikapankkiin säästetään. Sitten yli 6 viikon tasoittumisjaksolla on oltava se työaikasuunnitelma ja se pitää olla työntekijäkohtainen, henkilökohtainen ja kirjallinen. Ja työnantaja ei sitten myöskään yksipuolisesti saa tasoittaa työtunteja saman tasoittumisjakson aikana, mikä on ollut aika iso ongelma siinä, että kun vaihdetaan näitä tai teetetään ylimääräisiä vuoroja, niin sitten on epäselvyyttä siitä, että onko ne ylityötä vai onko niitä niin kuin vaihdettu, ja niitä usein sitten tasataan saman jakson aikana ilman, että niistä niin kuin erikseen edes sovitaan. Ja siihen on tullut nyt sitten tiukentavaa kirjausta. Muutenkin tähän työvuoroluettelon muutokseen, niin sen lisäksi, että sovittaisi toki voidaan vaihtaa, niin on tullut vielä maininta siitä, kun meillä on aikaisemmin ollut se, että ennalta arvaamattoman muutoksen takia, nyt siihen on vielä lisätty tuo painava sana, eli niitä ei voi yksipuolisesti niitä työvuoroja muuttaa, ellei se syy ole painava ja ennalta arvaamaton muutos. Sitten meillä tuli uutta asiaa perhevapaan muodossa, eli palkallinen perhevapaa siis edelleen sillä synnyttävällä vanhemmalla, mikä aikaisemmin oli kirjattu, että äitiysvapaa, niin edelleen se on 72 päivää. Se jakaantuu tuohon nykyään 40 raskausvapaapäivää ja sitten sen jälkeen 32 vanhempainvapaapäivää. Eli synnyttävä vanhempi saa edelleen sen 72 päivää. Mutta sitten toisen vanhemman palkallinen aika nousi 32 päivää tuosta aiemmin kirjatusta isyysvapaasta, joka oli 6 päivää. Eli siihen tuli aika merkittävä nousu siihen palkallisuuteen. Ja siihen nyt sen aiemmin kirjatun isän lisäksi niin kun luetaan myös sitten muut huoltajat, eli muun muassa adoptio- ja sateenkaariperheet, niin pääsee tämän palkallisen perhevapaan, TESin mukaisen palkallisen perhevapaan piiriin myöskin. Sen lisäksi sitten on tätä omaishoitovapaata mainittu siellä, eli sille ei tullut mitään omaa niin kuin palkallista omaishoitovapaata, mutta se on siellä noteerattu TESissä ja siitä on viittaus lakiin. Eli muistutetaan sillä, että sellainenkin mahdollisuus on toki palkatta sitä omaishoitovapaata käyttää. Sitten saatiin tuohon perhevapaan varsinaisen säännöllisen palkanlaskentaa sellainen laskentaohje tai soveltamisohje koskien noita niin kuin vaihtelevan työajan sopimuksia ja sitä on ollut hiukan siitä epäselvyyttä, että miten se perhevapaan palkka silloin siinä tapauksessa lasketaan, niin siihen tuli selkiyttävää ohjetta sinne nyt. Sitten myös maininta siitä, että tilapäinen hoitovapaa koskee myös etähuoltajaa. Eli oikeus olla sairaan lapsen kanssa pois koskee myös etähuoltajaa. Palkkaukseen liittyen on tullut näistä esimerkiksi palvelulisistä. Tuli määritelmään täsmennys siitä, mikä on samankaltaista työtä. Eli kun mietitään sitä, että milloin on oikeus palveluslisiin, niin nykyisen kirjauksen mukaan ainakin vähintään samalla ammattialalla tehty työ on palveluslisään oikeuttavaa. Ja se tarkoittaa sitä, että myös yhtä palkkaryhmää alemman työn työkokemus on laskettava siihen palveluslisään oikeuttavaksi. Tehtäväkohtaisiin lisiin tuli sellainen maininta, että luottamusmiehen aloitteesta on neuvotteluvelvollisuus niiden lisien perusteista. Eli jos työpaikalla on ikään kuin näkemystä siitä, että jostakin tehtävistä tai tehtävästä tulisi maksaa sitä tehtäväkohtaista lisää, niin luottamusmies voi sen aloitteen siitä neuvottelusta tehdä ja siihen täytyy sitten myöskin vastata. Epäpätevyysalennusten osalta on tullut myös uutta, eli ennen tämä niin sanottu epäpätevyysalennus, eli jos ei ole
tai jos puuttuu kelpoisuus ja sen takia ei pysty hoitamaan sitä tehtävää täysmääräisesti. Ennen on voinut olla yhtä palkkaluokkaa alempi palkka, mutta nyt se on 6% voi olla maksimissaan se alennus. Ja sitten taas toisaalta tämä opiskelijoiden kohdalla ehkä hiukan epämääräinen kirjaus, mitä on ehkä tulkittukin hiukan eri tavoin eri puolilla, niin se on nyt määritelty niin, että opiskelijan suhteen ainoastaan niin kuin se epäpätevyysalennus voi olla tai se alennus siitä opiskelijan tekemästä harjoittelusta, niin se voi koskea ainoastaan niitä palkallisia opintoihin kuuluvia harjoitteluja. Joten se selkeyttää sitä tilannetta nyt, että mikä se voi olla. Sitten tässä on pari tällaista siirtymäsääntökirjausta myöskin, mitkä on sieltä historiasta jätetty taakse. Vuosilomaan liittyvät tekstimuutokset on oikeastaan siinä, että sinne tuli ikään kuin vuosilomalain mukaisista määräyksistä kirjaus TESin sisään, jolloin me saadaan se valvonta niin kuin tänne tai tämä tulee niin kuin valvonnan piiriin, tämä vuosilomalain noudattaminen, niin myös tämän meidän niin kuin työehtosopimuksen valvonnan piiriin. Ja siihen silloin on valvonnassa antamisajankohta, vuosiloman jakaminen, työntekijän kuuleminen ja vuosiloman ajankohdasta ilmoittaminen. Lisäksi siihen tuli vielä erilliseksi nostoksi sellainen, että ilman sopimista niin sitä lomaa ei voi niin kuin jakaa muuta kuin erittäin poikkeuksellisissa tilanteissa. Ja se on ihan hyvä kirjaus siinä mielessä, että se täsmentää sitä käytäntöä, mikä nyt tuntuu olevan valloilla, että niitä lomia pätkitään. No sitten näihin meidän TESin sopimuksiin tuli myös kirjauksia. Esimerkiksi työhön liittyvää täydennyskoulutusta, niin nämä TESin mukaisesti nyt pitää antaa nämä tentit ainakin käydä työajalla. Ja myös on sitten, niin kun, jos siitä nyt erikseen sovitaan, niin sitä valmistautumisaikaa annetaan sitten, jos se katsotaan tarpeelliseksi ja perustelluksi, niin tehdä työaikana. Luottamusmiessopimukseen tuli selkiytys siitä, että osa-aikatyö ei vaikuta siihen luottamusmiehen vapautukseen, vaan se tulee nimenomaan edustettavien lukumäärän mukaan. Tiedonsaanti laajeni vuokratyön ja alihankinnan osalta ja irtisanomistilanteessa järjestön selvitys annetaan enemmistön suostumuksesta viipymättä. Henkilökohtaisen avun pöytäkirjaan tuli maininta siitä, että kun niitä palkkaryhmiä henkilökohtaiselle tai sitä ryhmää henkilökohtaiselle avustajalle valitaan, niin siellä viitataan nyt siihen palkkaryhmittelyyn ja sitä tarkastellaan sieltä. Ja sitten tänne tuli kokonaan uusi työsuojeluvaltuutettua koskeva sopimus, jossa myös niin kuin sovitaan näistä vapautuksista ja päätyösuojeluvaltuutetun asemasta ja niin edelleen. Se täydentää keskusjärjestöjen yhteistoimintasopimusta. Sitten me saatiin muutama työryhmä myös sinne tähän sopimuskaudelle. Ja siellä oikeastaan nämä 3 ekaa työryhmää jatkuu entiseen malliin, eli siellä uudistetaan ja päivitetään terveet ja tulokselliset työt opasta. Ja sen lisäksi siinä nyt yhteydessä selvitetään sitä asiaa, että ketkä kuuluu hälytysrahan piiriin. Sen lisäksi siellä menee sitten palkkaselvitystyöryhmä ja tilastotyöryhmä, mikä on siellä aikaisemminkin mennyt. Ja sitten tuossa työhyvinvointityöryhmässä jatketaan edelleen työhyvinvointiasioiden selvittelyä ja sinne on uusina teemoina nyt erikseen mainittu matka-aika ja etätyön periaatteet sekä nämä lepotaukoasiat. Sen lisäksi meillä on vielä sitten 4. työryhmä, joka selvittää näitä suojavaatetusasioita. Tässä olikin lyhyesti esiteltynä nyt koko
uuden työehtosopimuksen muutoskohdat. Toki siellä on paljon täsmentävää tietoa, jota varmasti tullaan sopimuskauden aikana jakamaan, mutta tässä nopeasti läpikäytynä. Nämä kyseiset diat, joita tässä esiteltiin, tulee meidän nettisivuille jakoon myös ruotsin ja englannin kielellä. Ja toki sitten sitä mukaan, kun saadaan materiaalia ulos, muun muassa itse työehtosopimus ja palkkataulukot, niin julkaistaan niitä sitä mukaan sitten meidän nettisivulla. Kiitos kuulemisesta.